Hyvät Radioklassikin kuulijat, Sibelius-akatemiassa on kiireinen päivä ja täällä tapahtuu hyvin eritasoista opetusta tietysti ja professoritaso on se korkein taso ja tässä edessäni on Sibelius-akatemian oopperakoulutuksen professori, kapellimestari, pianotaiteilija, säveltäjä Markus Lehtinen. Tervetuloa tähän haastatteluun. Kiitos paljon. Mites titteleiden kanssa? Jäikö joku puuttumaan? Ei, kyllä tuolla aika kattava. Tuo pianisti, sana kun sanotaan, niin aina välillä tulisi minulle, että en ole nyt ihan tällä viikolla juuri soittanut hirveän paljon pianoa, mutta kyllä sitä koittaa sitäkin taitoa pitää yllä ja se on oleellinen osa sitä tiettyä sormissa tuntuvaa muusikkoutta, joka kaikilla musiikin kanssa tekevillä pitää olla. Aivan varmasti. Ennen tätä haastattelua tulit juuri tilaisuudesta, jossa totesit, että siinä puhuttiin opera korrepetiittorin työstä ja tulevaisuudesta. Joo, se on hyvin mielenkiintoinen ammatti. Sehän on semmoisia suuria sankareita oopperaproduktioiden tekemisessä. On ne valmentavat pianistihenkilöt, jotka valmentavat periaatteessa laulalle kaiken sen, mitä se teos vaatii sekä tulkinnallisesti, kielellisesti, eli tietysti myöskin välittää sen, mitä kapellimestari toivoo teoksessa tapahtua. Oletko itse tehnyt sitä? Olen tehnyt paljonkin. Se oli oikeastaan mun ensimmäinen semmoinen ammattilainen tehtäväni kansallisoperassa ennen vanhaan 80-luvun puolen välin paikkoilla opiskelijapoikana Hynnisen Jorma mut nappasi sinne töihin. Ei huono valinta varmaan. No en tiedä, ainakin se, joka valitsi minut, oli hyvä valinta. Markus Lehtinen, sinä olet todella monessa ollut mukana. Sinulla on menestystä, voitit pohjoismaisen kapellimestarikilpailun. Minäs vuonna se oli? Se oli muistaakseni 87 vai 88. Siitä on jo muutama vuosi. Mitäs sen jälkeen tapahtui? Sen jälkeen siellä kilpailussa oli paikalla Tanskan oopperan taiteellinen johtaja Paul Jörgensen, joka pyysi minut johtamaan seuraavassa kuussa jo. Ja seuraavana syksynä sitten alkoikin Kööpenhaminan vuodet kuninkaallisessa oopperatalossa, jossa olin sitten vajaat 4 vuotta. Sitten palasin tänne uuteen taloon ja siellä olin kansallisoopperan kapellimestarina 4-5 vuotta. Samaan aikaan alkoi pitkä, vielä tänäkin vuonna jatkuva yhteistyö Hampurin baletin ja John Neumayerin kanssa. Sen jälkeen on ollut Jyväskylän kaupunginorkesteri ja Malmöön sinfoniorkesterin päävierailua. Sitten tätä operaprofessuuria jo tässä hyvät 15 vuotta. Ja sitten vuodet ovat vieneet sitten mut Berliiniin. Deutsche Oper Berlin, jossa on ollut useampia produktioita, Müncheniin, Wienin valtio-operaan, viimeksi vajaa 2 vuotta sitten Bolshoihin ja Baden-Badenin Festspielhausiin ja Tokioon ja niin edelleen. Sitten on ollut kaikenlaista mukavaa pientä reissua. Aika vaikuttava lista itse asiassa ja jos ruvetaan vähän purkamaan tätä, niin tällä hetkellä olet tosiaan oopperakoulutuksen professori ja itse asiassa on aika jännittävää katsoa, minkälainen oopperamaailma tällä hetkellä Suomessa on. Varsinkin Helsingissä tapahtuu paljon pieniä seurueita, perustetaan ja oikeastaan se leviää varmaan ympäri maan. Kyllä, Jan, ja tämä on osa tätä seuraavaa askelta tässä suomalaisessa oopperaihmeessä tai oopperabuumissa. Mun mielestä tämä on aika mielenkiintoinen vaihe, jossa oopperaa selvästi halutaan muodostaa pienempiin yksiköihin ja helposti lähestyttäviin pakkauksiin, joita ihan tavallisesti ihmiset ihan minkä ikäiset tahansa pääsevät katsomaan ja läheltä näkemään, joka on minusta hieno asia oopperalle. Nyt kun olet professorina tällä alalla, niin minkälaisia oppilaita? Kyllä opiskelijoiden taso on erittäin korkea. Tietysti nykyään ja viimeisen 10 vuoden aikana on tapahtunut opiskelussa aika suuri ero, että ennen tykättiin kuitenkin, että suomalaiset opiskelijat jäävät Suomeen opiskelemaan ja tulevat sitten lopulta tänne jossakin vaiheessa Sibelius-akatemiaan. Nykyään ei välttämättä ole ollenkaan niin, että jotkut lähtevät hyvinkin aikaisessa vaiheessa ulkomaille ja totisesti on ihan hyvä, että jossakin vaiheessa lähdetään kokeilemaan niitä siipiä opiskeluvaiheessa ulkomaille, eikä sitten kun on kuuma paikka, sitten kun ammattilaisena koittaa pärjätä isommissa kehissä. Ja taas toisinpäin sitten tietysti Sibelius-akatemian maine on kansainvälisesti erittäin suuri ja hyvä, ja tänne pyrkii nykyään enemmän määrin myöskin ulkomaisia opiskelijoita, myöskin operakoulutukseen ja lauluun, laulun aineryhmään, joka on tietysti erittäin hyvä asia. Se luo erilaista energiaa ja pakottaa kaikkia meitä miettimään, millä tavalla opetetaan ja millä tavalla tätä hienoa taidemuotoa lähestytään. Missä vaiheessa opiskelijat pääsevät sitten tekemään jo näytöksiä?
siis meillä on maisterikoulutusohjelma, operakoulutus, maisterikoulutusohjelma, jolloin jo heti ensimmäisenä vuonna pitää päästä lavalle ja he ovat jo ensimmäisenä syksynä pianosäästyksellisessä produktiossa ja sitten seuraavana keväänä jo yleensä Mozartin operassa lavalla orkesterin kanssa ja ammattiohjaajien ja muun kanssa. Siellä on hyvinkin, voisiko sanoa jopa pienen operatalon tyyppinen koulutusohjelma. Meillä on 5 produktiota 2,5 vuodessa ja me vaadimme opiskelijoilta paljon omistautumista, koska mekin haluamme omistautua siihen työhön, koska pelkästään itsensä haastamalla pääsee eteenpäin. Kun katselin sinun musiikkilistaasi, niin olet valinnut todella mielenkiintoista musiikkia meille kuultavaksi, niin milläs me aloitetaan? Ajattelin aloittaa näin syksyssä semmoisella vähän tuulisemmalla kappaleella. Se on kyllä vaan pianomusiikkia. Pianosta yleensä ei tuulta hirveän paljon saa, mutta tämä on Beethovenin myöhäinen opus, mutta ilmeisesti nuorempana säveltämä opus. Pianokappale Die Wut über verlorenen Groschen, joka tarkoittaa raivo hävinneestä kolikosta. En tiedä, mikä yksikkö olisi Groschen nykyään euroissa laskettuna. Se on erittäin vauhdikas, vähän hysteerinen kappale, jossa tullakin näyttää melkein niin kuin konttaisi lattialle, etsisi sieltä kaikkien huonekalujen ja nuottipapereiden ja sanomalehtien seasta sitä viimeistä kolikkoa. En tiedä, mitä kaikkea symboliikkaa tähän nimeen liittyy, mutta jotenkin tämä on hirveän hässäkkä kappale. Ja tämä on ehkä minun nuoruuteni kappaleita, koska vanhemmilla oli vanha Deutsche Grammophonin LP, jossa tämän teoksen soitti legendaarinen pianisti Wilhelm Kempf, jota minulla oli ilo ja kunnia pikkupoikana vielä kuulla Finlandia-talon ihan ensimmäisenä vuosina. Mutta meille sen soittaa tänään Valentina Lisitsa. Ukrainalaissyntyinen, mutta asuu Amerikassa niin kuin aika monet. Varmaan Ukrainasta on tullut hirveän hyviä laulajia myös. Kyllä, ja muutenkin kaikki siltä alueelta tulevat. Siellä on hirveän paljon sellaista uuden elämän aloittamisen energiaa ollut viimeiset parikymmentä vuotta, joka on rikastuttanut monessa mielessä länsimaista musiikkia.
Siinä siis Beethovenia ja se oli Valentina Lisitsa, joka tämän esitti. Hieno kappale todella ja siinä oli selvästi semmoinen tuulisen elämän vaikutelma ja monta kertaa voi olla niin, että kun kolikko putoaa, niin se aiheuttaa kyllä aikamoisia tunnemyrskyjä. Niin ja sitä paitsi tämä on mun mielestä hauska kappale, että tälle on tollakin Beethoven antanut ihan tämmöisen ohjelmansa, jopa oopperallisen nimen tälle kappale. Beethoven koetti hyvin usein niin kuin loitontaa musiikkiansa niistä kaikista mahdollisista konkreettisista assosiaatioista, mitä se musiikki tuo. Että on oikeastaan hyvinkin vähän teoksia, jossa asiat olisivat ihan niin kuin konkreettisia asioita. Tietysti joku pastoraalisinfonia on sellainen, jossa ymmärretään, että nyt tulee ukkonen ja myrsky. Ja tietysti totisesti sitten näyttämämusiikeissa on tietysti luonnollisia kuvauksia tietystä tunteista ja tunnelmista, mutta niissäkin pyritään semmoiseen tietynlaiseen filosofis-aatteelliseen niin kuin estetiikkaan, ja tässä kyllä totisesti ollaan kontallaan maassa. Hyvä näin. Toivottavasti tämä kolikko löytyy. Aivan niin. Markus, sinä olet legendaarisen Jorma Panulan koulun kasvattaja myös. Kyllä, se on ollut kyllä suuri ilo ja kunnia kaikin puolin. Katsosin, että mulla on sellaisia tiettyjä musiikillisia kummeja elämässäni ollut, ja niistä ilman muuta yksi on Jorma Panula. Toinen on ollut mun pianosoitoopettajani Meri Louhos. Kolmas on ollut ilman muuta Einoni Rautavaara, ja sitä edeltävät pari vuotta myöskin Aulis Sallinen, jotka olivat mun sävellysopettajani. Ja viimeinen oli kyllä ilman muuta Timo Mustakallio, joka veti mut mukaan Savonlinnan oopperajuhliin nuorena poikana suoraan armeijasta, vapautuneena juuri oopperakursseille, ja siellä suoraan pääsin tekemään Metropolitanin ohjaajan ja korrepetiittorin kanssa työtä. Ja ne on ollut sellaisia vuosia, jotka voi sanoa, että niin kuin ei välttämättä ole kysymys todellakaan siitä, että kuinka taitavia opettajia tai niin kuin, sillä tavalla ihan niin kuin käsityötä opettajia, vaan nimenomaan semmoista tiettyä suhtautumista ja omistautumista ja lämpöä ja inhimillisyyttä nämä kaikki henkilöt toi mun musiikin tekemiseen. Kun sinulla on näin monipuolinen koulutus, niin tuleeko ristiriitoja siinä, että äsken jo sanoit, että et välttämättä ole ehtinyt soittaa pianoa tällä viikolla, ja sitten toisaalta olet opettajana, sitten matkustat, johdat oopperaa, johdat konsertteja, niin miten tämä aikataulu onnistuu? Niin, no kyllähän sitä pitää aika usein tarkistaa. Kyllä pidän nykyään kiinni yhdelleen vielä paperikalenteria, koska se on jotenkin konkreettisempaa. Että ainakin joku asia näkyy ihan niin kuin paperilla suoraan itse kirjoitettuna. Kyllähän se vaatii aika paljon miettimistä ja rauhoittumista, mutta myöskin taas toisaalta mitä erilaisempia asioita on, niin sitä enemmän pakottaa itsensä todellakin keskittymään tähän asiaan ja sitten siirtymään seuraavaan, että tavallaan ei jää semmoista leijumista ja semmoista tavallaan vääränlaista energiahukkaamista siihen sellaisiin asiaan, mutta on se toisaalta hauskaa, koska ainakin mulle on ollut yksi vapauttamista asioista elämässäni se, että mun ei ole tarvinnut koskaan päättää, mitä mä teen. Mä teen myös sen asian, joka juuri sillä hetkellä on tarpeellista. Se pakottaa myöskin tiettyyn nöyryyteen oman tekemisen suhteen ja oman jaksamisen suhteen, joka on myöskin ihan tervettä. Mennään pikkuhiljaa toiseen musiikkiin, ja sehän on todellakin sellainen, joka on varmasti erittäin, sanotaan, ajankohtainen tällä hetkellä, ja siihen liittyy tietysti tällaista haikeutta, surua. Toisaalta elämä jatkuu tietyllä tavalla luonnollisissa merkeissä, mutta henkilö, jonka olet tähän seuraavaksi valinnut, hän oli todella legenda eläessään, ja nyt kun hän on poistunut juuri keskuudestamme, niin kaikki tiedotusvälineet ovat kertoneet laajasti hänen upeasta karriäristään ja tuoneet häntä monella tavalla esiin. Niin, on se omassa laissaan niin kuin hirveän upea asia, että opera laulajan poismenosta kerrotaan CNN-uutisissa ja BBC:n uutisissa puolen tunnin välein. Eli siis tarkoitan Montserrat Caballeta, joka kuoli viime viikonloppuna. Hän tietysti ansioitui julkisuudessa tällä olympialaistempauksella, mutta myöskin hän edusti sitä tiettyä vanhaa laulun ja musiikin tekemisen kulttuuri, jossa säilyi sellainen
uskomaton kauneus ja pyrkimys semmoiseen kokonaisvaltaiseen, tietyllä tavalla kuitenkin eleettömään tapaan tehdä uskomattoman hienoa taidetta. Montserrat Caballé on tietysti, häntä voidaan luokitella monella eri tavalla, mutta hänen äänessään, joka oli hyvin laaja ja vahva ääni, on olemassa semmoinen tietty osa semmoista enkelimäistä kuulautta, semmoista ylös taivaisiin kiipeävää hopeamaista semmoista säikettä, joka jokin pysäyttää jotenkin ajatuksen hirveän usein. Ja sit, hän osaa sitten aivan järkyttävän hienosti käyttää. Välillä ehkä jossakin tilanteessa vähän jopa ylitiedostaen sen, mutta tämän esimerkin ja tämän aarien, jonka olen valinnut, niin tässä tapauksessa hän käyttää sitä, mitä loistavammin on kyseessä. Liun ensimmäinen aaria Turandot -oopperasta ensimmäisen näytöksen loppupuoliskolta, joka päättyy celestan ylöspäin nouseviin skaaloihin ja vielä ylöspäin ja vielä ylöspäin nousevalla sopranolinjalla. Ja tietysti tämä on myöskin minulle tärkeä teos, koska minulla oli ilo johtaa tämän oopperan ensi ilta ja pari vuotta esityksiä Savonlinnassa joskus 15 vuotta sitten. Tässä on Zubin Mehta, tämä on legendaarinen levytys, jossa on Luciano Pavarotti ja Joan Sutherland pääparina, eli Turandottina ja Kalaffina. Ja yhdessä näistä ministereistä laulaa myöskin Suomen suuri lahja oopperataiteelle, eli Tom Krause. Tästä. No. Siinä Liun aaria, eli palveluja, palvelustyttö Liu, joka tämä loppuksi on erittäin keskeinen hahmo tässä Turandot-oopperassa, vaikka hänen ikään kuin elämänsä katkeaa oopperassa kesken. Joo, ilman muuta hän on tämmöinen kaiken hyvän takia uhrautuva henkilö. Tässä esityksessä vielä on oleellista mainita, että kapellimestari on Zubin Mehta ja muistaakseni Lontoon sinfoniaorkesteri soittaa. Tämähän oli Zubin Mehdan semmoisia suuria paraatinumeroita oikeastaan tämä opera, ja ilman muuta se on
kaikille kapellimestarille suuri unelma päästä tekemään Turandottia, koska se on niin massiivinen, iso, freskomainen opera. Ja myöskin tietysti Liun rooliin liittyy se, että Liun kuolinaari, jossa hän uhraa itsensä peittääkseen totuudet ja pelastaakseen muita ihmisiä, niin oikeastaan on se kohta, mihin myös Puccinin elämä päättyy. Eli sen jälkeen kaikki sen jälkeen esitettävä on joko muiden kokoamaa tai palasista koottua Puccinia, mutta ei lopullista hänen versiotansa. Savonlinnassa oli erinomaisena Liun roolin esittäjänä Helena Juntunen. En voi koskaan unohtaa sitä. Se oli hänelle kuin tehty nuori ja innokas ja avoin esittäjä, jota juuri Liun pitää olla. Kun olet opiskellut sävellystä, niin mainitsit kaksi opettajaa, Einoni Rautavaara ja Aulis Sallinen. Ja kun katson tätä levylistaasi, niin siinä tulee Rautavaaran nimi. Kyllä, kuinka paljon Einonin kanssa opiskelit? Mä olin hyvinkin pitkään, se oli oikeastaan sen takia vielä varmaan pitempään, koska mä en sieltä ihan kunnolla valmistunutkaan, koska sitten kapellimestariluokka tuli siihen väliin ja Einonin kanssa yhteistyö tietysti muuttui myöskin siksi yhteistyöksi, että johdin hänen teoksiansa ja mulla oli kunnia johtaa hänen oopperansa Aleksis Kiven kantaesitys Savonlinnan oopperajuhlissa Retretissä silloin ja muutamia muitakin teoksia hänen Lintukotonsa orkesterille, joka on yksi hänen eniten esitettyjä orkesterikappaleitaan. Einohani oli, tai oikeastaan hän on niin kuin koko ajan mukana, koska Einohanin filosofia ja ajatusmaailma ja kaikki muu kulttuurelli, mikä hänen ympärillään oli, niin jotenkin jatkaa elämistä meissä kaikissa, jotka olivat hänen kanssaan tekemisissä. Ja voi sanoa, että Einoilta oppi hyvin paljon kaikkea musiikkiin liittyvää, ei pelkästään sitä kirjoitettua nuottia, vaan myöskin sitä kaikkea ajatusta ja tietyllä tavalla myöskin voi sanoa jopa kauneutta nykymusiikissakin. Sehän oli tavattoman upeaa, että hän vaikeasta sairaskohtauksesta toipui ja sitten jatkoi säveltämistä edelleen. Ja arvioitko, että hänen sävelystyylinsä muuttui tämän jälkeen? En oikeastaan voi sanoa, että se hirveän paljon muuttui. Voi sanoa, että jopa se vielä vähän niin kuin kirkastui ja selkeytyi, mutta hän oli henkilö, joka eli viimeiseen päivään asti kyllä niin kuin sen oman musiikkinsa, sen oman säveltämisensä kautta, että hän kyllä koitti jaksaa ihan loppuun asti säveltää. Tämä seuraava teos, minkä halusin tähän listaan, ehkä liittyy tähän, ehkä tämä on jotenkin vähän linjassa tähän Montserrattiin. Ensinnäkin tietysti nyt, kun tätä nauhoitusta tehdään, nyt on torstaipäivä ja tiistaina 9. päivähän Einoni olisi täyttänyt 90 vuotta, että hänen syntymäpäivänsä on päivä ennen Aleksis Kiveä, joka on tietysti sattuman sinänsä, mutta Eino Juhanin loppuvaiheessa liittyy tämä myöskin tämä suuri halu ikään kuin luoda symbioosia ja tietä niin kuin selvittää kaikenlaisen menneisyyden asioita ja siihen liittyy yksi oleellinen elementti, oli hänen yhteydessä hänen poikiinsa ja lapsiinsa. Joka sitten parani ja tuli hyvinkin lämpimäksi käsittääkseni loppumetreillä kaikkien vaikeiden vuosien ja tapahtumien jälkeen. Ja seuraavaksi olen valinnut Marko Juhani Rautavaaran laulun, jonka hän on itse tehnyt, joka on hyvinkin, voisiko sanoa jopa kansanlaulu tai kansanballaadimainen melodia, hyvinkin tavallaan niin kuin pelkistetty. Ja tämä oli yksi osa näistä Eino Juhanin viimeisen vuosikymmenen muistaakseni näitä projekteja oli, että hän halusi itse tehdä näihin Marko Juhanin lauluihin orkesterisäästykset, sovitukset niistä. Vaikka tämä on tämmöinen kansanmusiikkimainen tämä melodia, tämmöinen hyvinkin arkainen, niin tämä viimeisen virran soutajan orkesteri tai jousiorkesteriversio ja sen säästys tekee siitä omalla laillaan ihan erilaisen tunteen ja semmoisen kelluvan ja virrassa kelluvan vaikutelman. Halusin tämän sen takia, koska mun mielestä on hienoa, että Eino Juhaninkin tapainen henkilö, joka eli hyvinkin paljon ja oikeastaan hyvinkin puhtaasti sille omalle luomisellensa, niin halusin kuitenkin nähdä näitä asioita tapahtumaan sillä tavalla, että hänellä on niin kuin, että hän voi tämän osan elämästänsä täällä maan pinnalla jättää sillä tavalla, että
jää tällaisiakin jälkiä meille kaikille nautittavaksi ja hänen poikansa. Syksyksi kesäinen päivä, niin on sammuva kiihkeinkin rinta. Ja niin turha on huoleni häivä, sillä kuolema on elämän hinta. Niin kuin puusta on tippuva viimeinen lehti, niin on lähtevä minusta henki. Vaikka paljon niin kerätä ehti, niin saan olla vain kohtalon renki. Mutta toivoisin vielä ennen noutajaa, että voisin mä onnenkin saada, sillä virran sen viimeisen soutajan, ei rakkauden tuuletkaan kaada. Talveksi muuttavan pääskysen lento, niin on päättyvä maallinen retki. Ja kun liike on siipien hento, niin on rauhaisa lähtöni hetki. Niin kuin taittuvi syksyksi kesäinen päivä, niin on sammuva kiikeinkin rinta. Ja niin turha on huoleni häivä, sillä kuolema on elämän hinta. Mutta toivoisin vielä ennen noutajaa, että voisin mä onnenkin saada, sillä virran sen viimeisen soutajan, ei rakkauden tuuletkaan kaada. Mutta toivoisin vielä ennen noutajaa, että voisin mä onnenkin saada, sillä virran sen viimeisen soutajan, ei rakkauden tuuletkaan kaada. Kaunista musiikkia kuuntelimme äsken, niin sanoisiko vielä tämän kappaleen nimen? Viimeisen virran soutaja. Ja se on siis Marko Juhani Rautavaaran teos, ja jousisäästys oli hänen isänsä Einoni Rautavaaran. Sovitus. Niin, aivan niin, jousiorkesteri sovitus. Mm. Hienoa, että heidän välinsä lämpenivät ja tuli tällainen liikuttava, kaunis taideteos tähän mukaan. Markus Lehtinen, oopperakoulutuksen professorina, tietysti joudut seuraamaan tätä ohjelmistoa, mitä oopperakoulutuksessa esitetään. Ja mennään takaisin näihin meidän lukuisiin oopperaseurueihin, jotka nyt ovat alkaneet saada yhä enemmän jalansijaa täällä, niin millä tavalla katselet tätä suomalaista oopperaelämää? Mun mielestä se aiheiston valinta, niitä aiheet, jotka nykyään käsitellään oopperassa, mun mielestä osoittaa sitä, että ooppera on tullut ulos semmoista tietynlaisesta kotelosta, semmoisesta valmiiksi pakatun
väärällä tavalla hienoston ja fiinistelyn taipuvaisesta kauniista kulttuurista, sellaisen kulttuurin, jossa halutaan puhua hyvinkin selkeistä, pienistä, ihmisiä koskettavista asioista. Ja myöskin toisinpäin osataan myöskin tehdä hauskaa, karaktäristä, koomista oopperaa enemmän viihteellisillä elementeillä ja kaikenlaisilla musiikillisilla lainauksilla varustetulla musiikilla voidaan lähestyä hyvinkin raflaavia aiheita ja osittain myöskin jopa aiheita, jotka ei ole ollenkaan niin helppoja. Oopperanhan keinovarat ilmaista kaikenlaisia ihmeellisiä asioita on hyvin jännää, koska siellä voidaan pakata asiaan hyvin monenlaiseen pakkaukseen ja sieltä voi jokainen löytää sen oman tasonsa. Sehän on tämmöisen kokonaistaideteoksen suuria puolia, että ei sitä kukaan voi ymmärtää kaikkia niitä elementtejä ja kaikkia ulottuvuuksia, mitä teokseen liittyy. Ja mun mielestä nykyooppera Suomessa antaa yleisölle ihan eri tavalla mahdollisuuden jokaisen ymmärtää se ooppera juuri sillä tavalla, kuin he haluavat. Ei ole olemassa sellaista vanhakantaista, voisiko sanoa vähän germaanista tapaa, että tämä on se oikea ooppera ja tällä tavalla ooppera pitää tehdä ja tämä on juuri se tapa, vaan että pikemminkin annetaan sille ilmaa ja omat siivet alleen. Jokainen voi tehdä sen oman tapansa. Toki ammattilaisuus pitää olla ja nautittavuus pitää olla siinä mukana. Ja sen kyllä aika moni nykyään Suomessa hyvin vahvasti musiikkikoulutettu kansa, kun olemme, niin helposti pystyy havaitsemaan, onko se hyvin tehtyä. Ja siihen pitää tietysti aina pyrkiä. Aivan, ja luulen, että juuri tämä, että oopperan tekijät seuraavat aikaansa ja odotan vaan, koska alkaa tulla ilmastonmuutosoopperoita ja vastaavia, eli että ajan hengessä eletään ja nähdään paljon muuallekin kuin pelkästään oopperanäyttämölle. Ja otetaan vaikka kansallisoopperan Toska, joka ei ole sillä tavalla epookkioopera ollenkaan, vaan siinä on niin kuin Andrea Carré, joka laulaa siinä Cavaradossin roolin, niin hän sanoi, että siinä on Christopher Loin, eli ohjaajan, saksalaisen ohjaajan tämmöistä omaa ajankuvaa, ajan näkemystä ja aikajanaa, ja sillä tavalla se on aika mielenkiintoinen kokonaisuus. Ilman muuta, ja siis oopperahan pitää tarjota koko ajan niin kuin erilaisia assosiaatioita, ja mun mielestä se, että pyritään jonkunlaiseen semmoiseen oopperataiteeseen, joka ei näyttäisi niiden tekijöiden näköiseltä ollenkaan, niin se on mun mielestä erittäin harhaannuttavaa ja väärää, koska kyllähän kaikki, vaikka kuinka pyrkisimme olemaan uskollisia oopperan tekijälle ja libretistille ja muuta, niin kyllähän me kaikki ymmärretään se omalla laillamme. Ei pidä keksiä mitään keinotekosta, koska se taas haisee todella pitkälle. Mutta se, että se näyttää niiltä tekijöiltä se teos, niin se on suuri rikkaus oopperalla. Tässä seuraava musiikki ei ole oopperaa, mutta säveltäjä on oopperasäveltäjä tai musikaalisäveltäjä ja monella tavalla tietysti merkittävä henkilö. Hän on Leonard Bernstein ja kun katselin tätä levylistaasi, niin tulee hieno semmoinen kaari tässä ja äsken kerroit, että Eino-Veni Rautavaaran syntymästä tuli 90 vuotta, niin nyt sitten tänä vuonna juhlitaan Bernsteinin 100-vuotisjuhlia ja tämä tietysti teos ei ole niitä tunnetuimpia teoksia, mutta tämä on Leonard Bernstein vuonna 1980 säveltävä divertimento Bostonin sinfoniorkesterin 100-vuotisjuhliin. Saisi Osava johti sen kantaesityksen. Bernsteinilla oli kiinteä suhde hyvin moniin USA:n ykkösorkestereihin, tietysti erityisesti New Yorkin filharmonikko, mutta toisena tuli ilman muuta Boston orkesteri, jonka kanssa hän teki jo nuorena töitä. Tämä teos on mulle sen takia läheinen, että ensimmäisessä kunnon kiinnityksen ja äsken mainitussa Kööpenhaminan kuninkaallisessa operatalossa mä johdin tämän teoksen ensimmäisenä kokonaisena kapellimestarivuonnani siellä 88-89, kun juhlittiin kuningattar Margaretan syntymäpäiviä kuninkaallisessa operassa. Tähän sävelsi, tämän sävellykseen, jossa on muistaakseni 10 osaa, teki John Neumeier koreografian tätä gaalaa varten kahdelle tanssijalle. Ja mulla oli mahdollisuus tätä teosta suunniteltaessa olla puhelinyhteydessä Leonard Bernsteiniin, koska me halusimme vaihtaa parin numeron järjestystä tässä sarjassa. Ja pari sanaa Lenin kanssa tuli puhuttua. Hän nyt lähinnä
murahteli sieltä, että oh, that sounds perfect, tyyppiä tällaista, mutta ja tietysti oli, mutta tietysti se, että siitäkin tilanteesta havaitsi, että kyllä säveltäjä on aina innoissaan, kun hänen teoksensa esitetään ja se herättää omia ja uusia ajatuksia ja uusia tulkintoja, esimerkiksi tässä tapauksessa, että sinfoniaorkesterille sävelyteos saa baletillisen, liikunnallisen, liikuntaan liittyvän, liikkeeseen liittyvän tavan, niin totta kai se on säveltäjälle kutkuttava ja uusi tilanne. Että sen takia, ja olen pyrkinyt tätä teosta senkin jälkeen esittämään muutamissa konserteissa, koska tämä on totisesti iloinen ja hyvinkin karakterisia tansseja ja tilanteita esittävä sarja. Tässä on BBC:n sinfoniaorkesteri ja Leonard Slatkin johtamassa.
siinä oli tosiaan vauhdikasta Leniä, niin kun käytit sanaa, tietysti sinulla on oikeus puhua Lenistä, koska olet puhunut hänen kanssaan puhelimessa, eli Leni Mönsteinia. Ja itse asiassa, kun katselen tätä meidän musiikkilajia, niin jollain tavalla tämä opera tulee kyllä enemmän aina mieleen, ja Mönsteinhan oli näyttämämusiikin spesiaalisti myös monella tavalla, ja itsekin oikeastaan niin kuin elävää oopperaa, kun häntä katseli, niin nyt vielä semmoinen, että kun me alamme pikkuhiljaa lopetella, niin mitä sanoisit noin, ollaanko Suomessa oopperakoulutuksessa ja oopperamaailmassa, niin mennäänkö hyvään suuntaan? Kyllä, ilman muuta mennään hyvään suuntaan. Totta kai se ajatus, että, tai se keskustelu siitä, kuinka suomalaista oopperataiteen pitää olla ja kuinka paljon suomalaisia pitäisi päästä esiintymään isoille areenoille Suomessa. Tässä yhteydessä tarkoitan lähinnä Suomen kansallisoopperaa, Savonlinnan oopperajuhlia ja osittain Tampere-talon produktioita, niin totta kai se on ikuinen balanssikysymys siitä, että kuinka paljon meidän pitää tukea suomalaisia laulajia tällaisessa tilanteessa. Mutta toisaalta sitten kuitenkin suomalaiset laulajat pääsevät hyvin paljon esille kaikenlaisissa produktioissa Suomessa, ja totisesti hirveän monet menevät ulkomaille, että ei pidä koskaan unohtaa, että ei suomalaisilla, että aina ihaillaan sitä, että suomalaiset menee ulkomaille ja kauhistellaan, kun suomalaiset laulaa Suomessa. Se on vähän epälooginen yhtälö, että kyllä se, että ihmiset liikkuu ja saa vaikutteita ja vahvistavat omaa persoonallista tapaa tehdä taidetta, niin on kaiken taiteen tekemisen tärkeimpiä muotoja. Tämän statementin jälkeen niin otetaan tämä viimeinen teos tässä, ja mitäs me kuulemme? Kuullaan ehkä toinen, vähintään yhtä hopeisen, kiiltävä, kaunis duetto, jonka laulaa Sofia ja Octavian Ruusuritari-operan ensimmäisessä näytöksessä. Kysymyssähän on Richard Straussin suosituin teos kaikista. Se on täynnä viiniläisyyttä ja semmoista glanssia osittain menneen maailman ja unohdetun aristokratian ihailua ja taas toisaalta hyvinkin robustia maalaisaatelismiehen likaisia mutaisia nahkasaappaita. Tämä tilanne on siis, jossa Octavian tuo hopeisen ruusun ja antaa sen Sofille tässä versiossa, jossa laulaa Barbara Bonnier ja Susan Graham. Ja Christoph Eschenbach johtaa viinifilharmonikkoja, voi jälleen kerran pysähtyä siihen uskomattomaan ilmiöön, millä tavalla oopperassa pystytään lopettamaan ja pysäyttämään tilanne. Ja kuitenkin tapahtuu aivan uskomattoman kauniita asioita musiikillisesti, soinnillisesti. Tämä on aivan niin kuin tämmöistä niin kuin maalausta ei voisi mitenkään tehdä, eikä voisi sanoin kuvata sitä, mikä kirkkaus ja kimmellys ja kauneus tämän teoksen kautta välittyy. Kiitoksia Markus Lehtinen näistä sanoista, kiitoksia tästä ohjelmasta, tästä haastattelusta, ja nyt alamme kuunnella tätä upeaa duettoa tässä, ja kaikkea hyvää sinulle. Kiitos paljon.